Joo, kannattaa mennä tonne puolelle, että ei käy sit, jos se tulee tänne. Sitten voi vaikka jotakin oksaakin tai muuta lentää vielä kylkeen. Pitäisikö se ottaa niinku... Sehän on niinku vähän... Se on niinku kallellaan just tohon kukkoon päin. Joo, niin sitten me otetaan se työntö niinku vähän tunkilla tosta ja me teen ton kaatoloven tonne, se pitäis kyllä lähteä sinne. Joo, ei siinä mitään, mene siihen tonne. Me näytän sit vaikka tälleen, kun tiukkailet, niin onko se nyt silleen napakka tiukka? Onhan tuo. No niin, päivää minunkin puolesta täältä studion lämpimiltä lauteilta. Joo, tässäpä se on tämmönen kohtalaisen napakka ja lyhyt video. Tosi hankalan puun kaadosta. Eli on kyseessä tämmönen vino mänty, joka oli sitten tuonne vasemmalle tuonne taloon päin aika voimakkaasti kallellaan. Ja siellä oli vielä todella isoja oksiakin sit, mitkä oli taipunut sinne päin. On haittatekijöitä tuossa aika paljon. Siinä on noita valaisimia löytyy. Sitten löytyy lipputanko muun muassa tuolta eestä. Ja tietenkin sitten tuo talon katto. Ja ihan kauheita kulumaahan tässä ei sitten ollut, että mihinkä suuntaan tätä sitten saisi laitettua. Ja siellä on meillä jo on tuo taljaveto. Ja isäntä sille lähtikin sitä jo tiukkailemaan sitten. Ja sitten vielä tuo tunkki on käytännössä tuollaisen 90 astetta poikkee tuosta kaatosuunnasta. Eli se työntää nyt tuosta hyvin näkyy tuon laipan kulman kun kaahtoo, niin tunkki työntää niinku justiinsa tuonne sivuttain tätä puuta. Ja aika vahvakin työntö itse asiassa. Niin, tää on nyt vähän sellainen, että tässä nyt alkoi hakupoikaakin jo aika paljon jänskettämään. Nämä on kyllä sellaisia kaatoja, mutta toisaalta sitten, kun siinä on sitä haastetta ja vaativuutta siinä kaadossa, niin sitten siihen tulee kyllä aika hyvin myöskin keskityttyä siihen itse työn tekemisen, ettei lähde osumaan. Päivähän oli hyvä, tässä ei oikeastaan tullut. Tässä on ollutkin aika hyviä, kohtalaisen tyyniä päiviä kaataa tämmöisiä hankalia puita. Pois lukien tietysti tuo eilinen lumisadealue, mikä tuli, niin sitten on kyllä tullut ja lujaa. Että en ole vielä uskaltanut edes kauheasti kahtoa, onko paljon olisi puita kaatunut tuolla, mutta lunta on tullut ja tuulu on ihan kohtalaisen kova. Toki sitten on se hyvä puoli, että vähän tuo sähköhintakin ehkä jopa tuosta laskee. Mutta katsotaanpas, lähteekö se sinne menemään. Tää oli aika paksulle pitopuulle piti jättää tätä, että ei vaan käy niin, että se napsahtaa poikki ja lähtee sitten tuonne taloon päin. Ja käytännössä tätä puuta ei ainakaan olisi ollut minkäännäköistä mahdollista kaataa tuohon haluttuun kaatosuuntaan ilman näitä apuvälineitä. Sinnehän se lähtee. Noin. Aika nätisti. Otetaanpas vielä pikkasen tuosta hidastuksena. Nyt näkyy tämä. Tuo menee niin mahdottoman nopeaan tuo. Eli nyt se saa oikein kunnolla vauhtia ja ei tohon nyt kamalasti jää tonne lippaankaan tuohon taloon väliä. Ja näinkö minä oikein, että nuo sakset ponnahti takaisin vielä tuohon puhun. Katsotaanpas vielä yksi pätkä. Nyt kahtokee mitäkään ole kaatosaksille. Kyllä, ne hyppäs sinne takaisin. Hei, otetaan puheet maastoon. Minä kiittelen studiosta käsin katselusta. Palataan asiaan taas muutaman päivän päästä. Se on kiitos ja näkemisiin. Eikö se ollut vähän niinku nappikaato? Se oli hyvä. Siihen mihin pitikin. Vähän niinku siihen suunniteltiin. Joo. Hyvä kuntoinen puuhan toi vielä onneksi on. Kyllä. Tässähän on tuuleja haastelu. Siinä sulle on nyt hyvä leikkipaikka. Sanoit iskälle, että ei vielä tehäkään. Tuolla on melkoinen viidakko tuolla. Vai mitä? Katoppa vaikka tällaiseen pitopuuhun jättää. Mitä tässä on? 12-13 senttiä. Silti se haluaa lähteä tolleen vielä niin kaatamaan.
siinä on järkyttävän painavia noin oksat noissa. Oh. Alku on ollut aika hihaskasvusta. Oh. Tähän asti. Ihan järkyttävä tiivis. Niin. Se on, on niinku varmaa, millikö olisi vuosi. Siinä on varmaan 50 vuotta. Se on lähdettävä. Täällähän se on kato sit alkanut, onko tästä kaavettu kun on talo tehty, niin alettu kaataa tontilta puita. Tossa on sit niinku 90-luvun puoliväli. Niin, tää on tää alku kyllä, niin siitä on tosi hankala. Se on millin vuosikasvu. Tuolla on allekin. Täällä ei ihan ole. Niin tuo väli on niin, voi hyvää tavat. 10 vuotta melkein. No on se ainakin joku 7-8 vuotta, eli se on kasvanut 10. Joku, paljon tosta nyt ois? On toi yli 6 milliä ehkä. On se yli 100 vuotta. Vaikka ei oo iso puu. Niin. Oi vitsi.